Mestari salapoliisi Nikke Knack on päättänyt pitää pippelistä. On päättänyt pitää luovan tauon mustan musiikin parissa. Näissä täpätäisissä Kato morjesta, lähdekö kahville? Joo. Kerkiäkkö? Joo. Min sun omista alle market kelli. Nyt saman tien sitten lähdetään. Mä oon tässä kirpparin pihassa, niin mä venaan sitten ja mennään se. Joo. Nikke ei arvaakaan, mitä hän joutuu vielä tässä talossa kokemaan, mutta sitten hän näkee jotakin, joka nostattaa hiukset pystyyn. Mutta ensivaikutelma pettää. Pultsari siinä vain nirhaa Nikke. Johtopäätös, täällä tapahtuu jotakin. Mitä Nikke näkeekään? Näen kerin. Ovi puhuu selvää kieltä. Nikke on lujasti satisissa, mutta housuihin kätketty kalu avaa nopeasti kaikki housut. Knatterton hakee autonsa tallista, mutta silloin hän kuulee mustaa metallista. Mutta renkaista on päästetty ilmat ja auton kylkeen on kiinnitetty tiedote, jossa Knattertonille uhataan tehdä sama temppu. Johtopäätös. Mitä vittua täällä tapahtuu? Tää on tää 1200 aika paljon pienemmän näköinenkin kuin toi 1,5. Oot sä tän kunnossa kuitenkin? Saatana mihinkä pääsi. Johtopäätös. Nurkan takana seisoo mies, jolla on kakkain värjäämä etusormi ja katkennut kulli.